comes. Huh? Kiva. Tai en tiedä, oliko se kiva, mutta se on aika kiva, että on tallella. Paljon tää nyt oli? Tää oli pikkasen nyppylä 200. Mitäs tää oli? Ei puhuta metreistä, tää oli aika... Tää no ihan taas sanotaan tarpeeksi. 200. Tarpeeksi. Tarpeeksi. Joo. Kysytään sitten Ormokin aamulla. Joo, aamulla sitten. Niin, siellä kutoutuu. No, eikö se ollutkaan siellä? No, no oliko melkein? No enhän sitä ollut, kun emme tiennyt mihin saakka mun pitää mennä. Oliko tuo aamulla Ani varhain ja muistelin, että ei saa lähteä yksin liikenteen. Joo, se on ohje. Joo. Tää on selitys ja tää on selitys. Ei, mutta kyllä se on hyvä, kyllä täällä ei parane. Täällä ei tarvita teräsmiehiä ollenkaan. Ne ei ole tehty. Ruotsi. Yeah. Yeah.
kuule. Siis mä mainitsin. Joo, mulla on tosi hyvä päätös. Joo,